Kiitoksia Merja ja erinomaista aamupäivää kaikille. Mä oon tosiaan Jaana Manssila Talentiasta ja mun tontille siellä kuuluu nämä vammaiskysymykset. Mä esittelen teille tuloksia kyselystä, joka on tehty Talentian vammaisalalla oleville jäsenille. Ja kysely on toteutettu yhteistyössä Talentian ja Invalidiliiton kesken. Mä en ollut itse mukana sitä kyselyä tekemässä, mutta olen koostanut niistä nyt sitten tätä raporttia. Tämä selvitys, joka on tehty jo marraskuussa 2015, niin ja julkaistiin nyt tämän vuoden joulukuussa, niin sen selvityksen taustalla oli ollut ajatus kartoittaa sitä, että miten se sosiaalihuoltolain voimaantulo on vaikuttanut vammaispalvelutyöntekijöiden toimintaan. Ja johtopäätös siitä yksinkertaisesti tämän kyselyn perusteella on se, että se ei ollut vaikuttanut juuri mitenkään. Mutta sen tiedon lisäksi niin tämä kysely kertoo tietoa erilaisista asiakkuuksista, palveluprosesseista, niiden toimivuudesta ja siitä, miten vammaisalan sosiaalihuollon työntekijät kokee, että asiakkaiden oikeudet toteutuu. Tarkastellaan myös aika paljon ammattietiikkaa, mikä on tämän esityksen aihekin, ja työhyvinvointiin liittyviä kysymyksiä. Rakenteellinen sosiaalityö, joka uutena vaatimuksena erityisesti sosiaalityöntekijöille on tullut, niin se oli myös yhtenä kiinnostuksen kohteena tässä. Vastaajat nostivat myös esille aika paljon kehittämistarpeita vammaisalaan liittyen, ja ne on hyvin samansuuntaisia kuin ne seikat, mitä näillä päivillä on jo aiemmin esitelty. Eli tässä esityksessä on aika paljon, tulee esille samoja teemoja, mitä esimerkiksi eilisen puheenvuoroissa kuulimme. Tämä selvitys on luettavissa Talentian sivuilta. Sieltä materiaalit ja tutkimukset, siellä on aika runsaasti aineistoa tähän liittyen. Vastaajina tähän selvitykseen oli aika iso joukko sosiaalialan ammattilaisia. Vajaa 300 sosiaalityöntekijää, sosiaaliohjaaja ja sosionomia. Ja tässä joukossa mukana myös sitten johtajia ja päälliköitä. Tutkinnoittain jakautuvat niin, että sosiaalityöntekijöitä oli neljännes, sosionomeja reilu 50% ja muita tutkintoja sitten loppuosalla. Enemmistö vastaajista työskenteli kuntasektorilla yli lähes 80% ja loput sitten yksityisten palveluntuottajien tai järjestöjen ja säätiöiden palveluksessa. Keskeisiä tuloksia tässä selvityksessä oli se, että työn kuvat on melko kirjavia. Se, että vastaako työntekijä asiakkaan palvelukokonaisuudesta kokonaan vai osittain, vaihteli toimipisteittäin, mutta ennen kaikkea vastaajaryhmittäin. Enimmäkseen sosiaalityöntekijät edustavat sitä sosiaalialan ammattilaisten joukkoa, jotka vastaa siitä koko palveluprosessista, toimintakyvyn ja palvelutarpeen arvioinnista, palvelusuunnitelman laatimisesta ja päätöksenteosta. Ja tästä varmaan seuraa myös sit se johtopäätös, että erityisesti sosiaalityöntekijät kokivat, että heillä on liikaa asiakkaita. Palvelutarpeen ja toimintakyvyn arviointi oli yksi ulottuvuus, johon nämä vastaajat toivoivat lisää osaamista ja lisää tietoa. Mä olen laittanut tuohon esitykseen linkin tuonne THL:n toimijatietokantaan, jossa voi lukea niitä arvioituja mittareita. Ja nyt tänä päivänä, kun vaikuttavuutta pitää työllä osoittaa, niin on hirveän tärkeää sitten se, että käytössä on sellaiset mittarit, jotka soveltuu juuri siihen tarkoitukseen, mihin niitä käytetään. Ja tuolta toimijatietokannasta voisit lukea niitä arvioituja mittareita ja katsoa, mikä on käyttötarkoitukseen sopiva. Tuolla toimijaverkostossa toimii semmoinen sosiaalisen toimintakyvyn verkosto, ja se otti nyt tehtäväkseen laatia tällaisen ammattieettisen suosituksen näiden mittareiden käyttöön tässä vielä tämän kevään aikana. Palvelusuunnitelmat on asia, joka koetaan näiden kyselyvastaajien keskuudessa hyvin keskeisenä työvälineenä ja erittäin hyvänä työvälineenä. Mutta siihen kohdistuu aika paljon kehittämistoiveita. Palvelusuunnitelmalta toivotaan yhtenäistä rakennetta ja ohjeistusta sen laatimiseen
asiakkaiden tarpeiden mukaisesti siten, että niitä tehtäisiin enemmän yhteistyössä asiakkaiden kanssa. Asiakaskumppanuuksia toivotaan kehitettävän yleisemminkin. Ja se, mitä toivottiin sitten, niin oli se, että asiantuntijalausunnot, joita palvelusuunnitelmien liitteeksi usein tarvitaan, että niissä olisi paremmin huomioitu sen lausunnon käyttötarkoitus, että se vastaisi sitä tarkoitusta, että sieltä olisi luettavissa niitä asioita, joita siinä palvelusuunnitelmassa tarvitaan. Eilen Juha-Pekka Konttinen täällä puhui tästä vammaisten yleissopimuksesta ja eduskunnan oikeusasiamiehen työskentelystä, ja tässä on nyt esiteltynä yksi oikeusasiamiehen ratkaisu, jossa on todettu, että palvelusuunnitelma on laadittava vammaisuuden huomioon ottavalla tavalla, ja sen perusteena on nimenomaan tämä yleissopimus. Siitä käydään aika paljon keskustelua, että pitäisikö se päätöksenteko ja palvelusuunnitelma, palvelutarpeen arviointi olla yhdellä henkilöllä vai eri henkilöillä. Tämä kysely ei tuota siihen yksiselitteistä vastausta. Niissä tilanteissa, joissa palvelusuunnittelu ja päätöksenteko on eriytetty eri työntekijöille, niin nämä vastaajat näkivät, että siinä on riski siihen, että päätöksenteossa taloudelliset reunaehdot voi korostua, eli ohitetaan ne palvelusuunnitelmassa esiin tuodut palvelutarpeet. Hyötynä tällaisessa työjaossa nähdään se, että jos työjakoa on, niin silloin näiden suunnitelmien laatu voi parantua, koska silloin kiinnitetään enemmän huomiota siihen kirjaamiseen, jotta se päätöksentekijä sitten siellä pystyisi, että ne olisi niin kirkkaasti kirjattu, että se päätöksentekijä näkee, että mistä pitää päättää. Kansakoulujärjestelmä nyt tuottaa näitä kirjaamiskoulutuksia ja kirjaamiskouluttajia, ja se on myös niin kuin näiden vastaajien tavoitteena, ja toiveena on myös se, että päästäisiin hyödyntämään erilaisia digitaalisia tietovarantoja, jotta se päätöksenteko ja myös palvelusuunnittelu toteutuisi, eli sitä digiloikkaa oikeasti odotetaan myös tällä saralla. Isona huolena ja myös niin kuin pyrkimyksenä työlle samaan aikaan näillä vastaajilla nousi esille se, että toivotaan, että asiakkaat olisivat keskenään yhdenvertaisessa asemassa niin paikallisesti, alueellisesti kuin valtakunnallisestikin, niin kuin riippumatta siitä niin kuin millä taholla asiakkaiden asioita käsitellään ja päätöksiä tehdään. Erityisen huolissaan nämä vastaajat olivat niistä henkilöistä, jotka elää erilaisten tukien varassa ja joilla on paljon erilaisia tarpeita, joiden koetaan joutuvan väliinputoajan asemaan, koska ei löydy sen tyyppisiä palveluita, joilla näihin tarpeisiin voitaisiin vastata. Toinen väliinputoajaryhmä on se, joilla on koulutus, mutta joilla ei ole sitä työtä. Eli tullaan taas tähän Pauli Rautiaisen vaatimukseen vaatia vammaisia henkilöitä osallistumaan työelämään. Asunnon ja asumispalvelujen järjestämisen puutteet puhuttavat myös ja aiheuttavat huolta. Ja huolta syntyy myös siitä, että koetaan, että myös subjektiivisten oikeuksien toteutumista rajoitetaan päätöksenteossa taloudellisilla perusteilla. No, yhtä lailla kuin huolieni tuotiin esille myös niitä tekijöitä, jotka edistävät yhdenvertaisuutta. Ja sellaisiksi nimettiin subjektiiviset oikeudet, asiakasosallisuus, erilaiset keinot sen lisäämiseen ja se, että palveluista tiedotetaan asianmukaisesti ja laajasti ja huolehditaan hyvästä ja toimivasta palveluohjauksesta. Ammattietiikka on keskeinen tekijä työhyvinvoinnin taustalla. Se, että jos voi kokea työskentelevänsä ammattieettisesti oikein ja hyvin, niin tuottaa työhyvinvointia ja myös sitoutumista työhön. Enemmistö tähän kyselyyn vastaajista koki, että näin on. Sosiaalityöntekijät nousivat tässä kyselyssä nyt esille sellaisena ammattiryhmänä, jotka kokivat, että heillä on useammin kuin muilla ammattilaisilla vaikeuksia toimia ammattieettisellä tavalla, ammattieettisesti kestävällä tavalla. Ja nämä huolenaiheet ammattietiikassa paikantui sitten jälleen kerran niin kuin tähän talousraamiin, erityisesti määrärahasidonnaisiin palveluihin koskevaan päätöksentekoon.
ja siihen, että miten asiakkaita voitaisiin tasa-arvoisesti kohdella niin kuntien eri toimintayksiköiden kuin eri vammaryhmienkin välillä. Ja toinen sellainen keskeinen seikka tämän talouden ohella on se, että työmäärä, liian suuri työmäärä synnyttää ammattieettisiä paineita. Tulee tunne, että ei voi tehdä työtään riittävän hyvin sillä tavalla kuin itse haluaisi ja mikä olisi parasta asiakkaille. Ja kun on kuitenkin aika paljon erilaisia lakisääteisiä määräaikoja palvelutarpeen arviointiin, palvelusuunnitelmien laatimiseen ja päätöksentekoon, ne painaa päälle siellä toisella puolella. Ja toisella puolella on sitten niin kuin se valtava asiakasmäärä ja miten sen kaiken sitten yhdistää niin, että syntyy laadukkaita päätöksiä ja palvelusuunnitelmia määräajassa ilman, että itse kuormittuu. Ja tähän liittyy myös sitten se, että nämä vastaajat kovasti korostivat sitä, että asiakkaiden yksilöllisten tarpeiden tulisi toteutua. Eli tuntuu niin kuin siltä, että siellä on hyvin sisäistetty se lainsäädännön henki, että miten pitäisi toimia. Halutaan tukea sitä itsemääräämisoikeutta ja yksilöllisiä tarpeita, mutta se koetaan, että se arki ei aina sitä mahdollista. Ammattieettisistä velvollisuuksista on nyt ensimmäisen kerran niin kuin lainsäädäntöön otettu suora säännös sosiaalihuollon ammattihenkilölakiin, joka tuli voimaan viime vuoden maaliskuun alusta. Siellä on 4. pykälässä säännös ammattieettisistä velvoitteista. Ja korostetaan sitten siinä tässä yhteydessä myös sitten asiakaslain ja asiakastietojen käsittelyä koskevien säännösten noudattamista. Ja ammattieettinen toiminta siellä arjessa, niin sehän on sitä, että työntekijä reflektoi omassa toiminnassaan sitä, että miten toimin tässä asiassa eettisesti, miten parhaiten voin tukea asiakasta, tehdä asiakkaan oikeuksia tukevia päätöksiä. Mutta sitä keskustelua pitäisi käydä myös työyhteisössä ja ammattietiikan pitäisi olla myös osa johtamista, että se ei saa jäädä yksin yksittäisen työntekijän asiaksi ja vastuulle. Tässä on nyt dia, jossa on tätä säätelyä avattu jonkin verran. Nostaisin tässä nyt esille sen, että siellä ammattihenkilölain 3. luvussa puhutaan tästä ammattihenkilön ohjauksesta ja valvonnasta. Ja jos sellaisia tilanteita tulee esille, että täytyy selvittää ammattihenkilön toimintaa, niin tämä ammattieettinen toiminta on myös yksi niistä asioita, sitten, joita voidaan tässä valvonnassa käydä läpi. Eli se ei ole tosiaan tarkoitettu sinne ihan niin kuin koristeeksi se säännös, vaan se on ihan vakavasti otettava asia. Sosiaalihuoltolaki tarjoaa myös sitten eväitä ammattieettisen toiminnan ylläpitämiseen. Siellä on säännös omavalvonnasta, eli jokaisessa toimintayksikössä pitäisi olla omavalvontasuunnitelma, jossa tarkastellaan sitä, miten sitä toiminnan laatua, turvallisuutta ja asianmukaisuutta eri käytännöin varmistetaan. Että suunnitelmaa pitää seurata, arvioida ja kehittää ja osallistaa siihen myös asiakkaita. Eli pitäisi kehittää omavalvontakulttuuria kuhunkin yksikköön. Ja tähän suunnitelmaan pitää kirjata myös se, että henkilöstöllä on ilmoitusvelvollisuus, jos on niin, että ilmassa on epäkohtia tai ilmeisiä epäkohdan uhkia siinä, miten asiakkaiden palveluja toteutetaan. Tällöin ilmoituksen vastaanottaneen henkilön pitäisi käynnistää sitten toimenpiteet tilanteen muuttamiseksi ja jos näin ei tapahdu, niin silloin voi sitten aluehallintoviraston kanssa keskustella asiasta. Tärkeää tässä on se, että säädöksissä korostetaan, että ilmoitus voidaan tehdä salassapitosäännösten estämättä ja että ilmoituksen tekijään ei saa kohdistaa mitään kielteisiä vastatoimia. Selvä. Tässä on kuva Laura Tiitisen ja Marianne Silenin tutkimuksesta, jossa on kyselty sitä, että miten näistä epäkohtien käsittelystä ja raportoinnista, niin miten on toimittu näissä tilanteissa. Vastaajista lähes 90% oli havainnut epäkohtia, mutta näistä vastaajista yli puolet oli sitä mieltä, että epäkohta ei ollut poistunut raportoimalla eikä ilmoittamalla, ja reilu 30% oli kokenut sitten
saaneensa tulleensa huonosti kohdelluksi tämän raportoinnin vuoksi. Ja tämä on synnyttänyt myös sitten yli puolella näistä vastaajista niin alan vaihtoa epäkohtien vuoksi. Eli tämä nyt kertoo siitä, että tämä on verrattain tuore selvitys julkaistu viime kesänä, että tämä omavalvontakulttuuri vaatii vielä kehittämistä ja yhteistyötä meiltä kaikilta. Ammattietiikkaan liittyen Talentialta on tulossa ammattieettinen opas, julkaistaan sosiaalialan asiantuntijapäivillä nyt maaliskuussa, ja tuolla Talentian standilla on jaossa myös ammattihenkilölakia koskeva opas, joka kannattaa käydä sieltä poimimassa, jos ei vielä ole tuttuja käytössä. Tähän loppuun vähän vielä työhyvinvointikysymyksiä. Ne nousi esille ja ovat tärkeää osasta ammattilaisen arkea ja etiikkaa. Tukea saadaan työyhteisöltä, tiimeiltä, osin esimiehiltä. Samaan aikaan oltiin huolissaan esimiesten jaksamisesta ja moniammatillisilta erilaisilta verkostoilta. Riskit, niin kuin tässä jo aiemmin tuli esille, liittyvät asiakasmääriin ja jaksamiseen. Työterveyslaitos julkaisi viime syksynä tutkimuksen, jossa todettiin, että sosiaalityöntekijöiden riski mielenterveysongelmiin on muita ammattiryhmiä suurempi, erityisesti suuren asiakaskuorman vuoksi. Taloudelliset reunaehdot, jotka tässä nyt on moneen kertaan tullut esille, niin vaikuttavat myös työhyvinvointiin ja samoin sitten työturvallisuus ja kohdattu väkivalta. Se nousi myös tässä kyselyssä esille. Tuossa diassa on mainittu Työterveyslaitoksen ja Talentian työväkivaltaselvitys viime syksyltä, ja siellä todetaan, että joka viides sosiaalialan korkeakoulutettu on kokenut työssään väkivaltaa tai sen uhkaa. Ja se on aivan liian suuri määrä ja selittää myös osin sitten henkilöstön vaihtuvuutta, jolla sitten taas on vaikutuksia työn laatuun. Myös osaamisvajeet koettiin riskiksi työhyvinvoinnille. Ja osaamiselle onkin jatkuva kehittämistarve. Ja huomattava on se, että tämä ammattihenkilölaki tuo vastuun siitä osaamisen kehittämisestä ja ylläpitämistä sekä työntekijälle että työnantajille. Siitä pitäisi käydä yhteistä keskustelua, että mitä osaamista tarvitaan ja miten sitä osaamista täydennetään. Talentian tuore täydennyskoulutusselvitys viime vuodelta kertoo myös sen, että semmoinen 70% työntekijöistä kokee täydennyskoulutukseen osallistumisen lisänneen työhyvinvointia vähintään melko hyvin. Ja uskoisin, että täältä kun mennään työpaikoille maanantaina, niin meidänkin kaikkien fiilikset on noussut, koska on ollut hyvät päivät ja kiva saada uutta antia ja tavata ihmisiä. Rakenteellisesta sosiaalityöstä vielä lyhyesti. Siihen viitattiin eilen, että kysyttiin, että onko sille tilaa ja tehdäänkö sitä. Tämän selvityksen mukaan kiinnostusta siihen on, mutta sitä tehdään vielä vähän. Siellä arjessa ei ole rakentunut paikkaa sen rakenteellisen sosiaalityön tekemiseen eikä riittäviä käytäntöjä. Mut millä sitä laatua sitten saadaan sinne aikaan? Tässä on summaus nyt siitä, että miten porukat vois hyvin ja asiakkaat sais palvelunsa ajallaan ja laadukkaina. Pitää kehittää niitä työkäytäntöjä sellaisiksi, että ne vastaa tämän päivän tarpeisiin. Pitää huolehtia henkilöstön riittävyydestä ja pätevyydestä, mahdollisuuksista kehittyä, varmistavalla riittävä johtaminen ja esimiestuki. Ja mahdollisuus toimia ammattieettisesti, käydä sitä eettistä keskustelua ja varmistaa työturvallisuus. Haittaahan ei ole sit siitä, että palkkausta tarkistetaan. Se varmaan on niin kuin kaikkien tunnistava tarve. Mutta sitten se, mikä nousee esille nyt niin kuin tänä digitalisaation aikana, niin käytettävissä olevat tietojärjestelmät ja digitaaliset työvälineet on kauhean puutteellisia. Mä tapasin syksyllä terveydenhuollon sosiaalityöntekijöitä ja he sanoivat, että olisi ihana, kun olisi älypuhelin, että ei tarvitsisi asiakkaan puhelinta lainata, kun pitää netistä jotain hakea. Et niin kuin siellä arjessa se digitalisaatio toteutuu vielä aika ohuella tasolla. Kaikkiaan nämä vastaajat oli sitä mieltä, että kiitos, kun kysytte. Kiitos, kun saadaan kertoa, mitä me mieltä olemme, millaista arkea elämme. Ja toiveena on se, että asiantuntijoiden näkemyksiä, että arjen asiantuntijoiden näkemykset välittyisi myös sitten vammaispalvelujen kehittämiseen. Kaikkiaan toiveena oli, että vammaisalan työ saisi enemmän näkyvyyttä ja yhteiskunnallista keskustelua, ja siinä nämä päivät toimii osaltaan yhtenä moottorina. Kiitoksia.